Tervetuloa virtuaaliluokkani. Tässä luokassa kohtaan ja tapaan ja keskustelen opiskelijoiden kanssa. Standardiväline AC Connect Adobe. Yleensä heti alussa laitan nauhoitukseen, joka näkyy tuossa, eli tuo punainen valo. Ja sitten lisäksi niin tilanteesta riippuen joko live-kuva tai jäädytetty kuva tai ei kuvaa ollenkaan. Tällä alustalla voin myöskin jakaa tietokoneeni sisällön ja keskustella sen pohjalta sitten opiskelijoiden kanssa. Ja nyt suurena ne katsotaan tätä kuvaruutua pikkasen ja jaan kuvaruutuni ja sitten vielä otan sieltä näkyviin tämän alustan ja mennään nytten tultiin oppimisalustalle. Tässä on Optiman oppimisalusta, joka on Lauran sisäinen alusta. Siellä voi toteuttaa täysin skaalautuvia kursseja, joilla siis opiskelijoita voi olla vaikka kuinka paljon. Haasteena on ollut, että sisäiselle oppimisalustalle ei kovin helposti saa ulkopuolisia rekisteröidyksi. Tämän muun muassa huomasin viime kesänä, kun kesälukukausi.fi-sivuston kautta opiskelijoita tuli 17 eri ammattikorkeakoulusta. Tästä syystä olen siirtänyt kurssini avoimelle alustalle. Käytän startup-yrityksen eli ademi.com-alustaa. Sinne tulee kuulema 5000 uutta opintojaksoa joka kuukausi. Tämä oli helmikuun luku. Ensimmäiset omat kurssini toteutin kutsupohjalta. Nyt ensi kesänä ajattelin laittaa sen täysin avoimeksi. Sinne tulee opiskelijoita Laureasta, meidän pääkaupunkiseutuyhteistyöstä eli Haaga-Helialta ja Metropolialta, myös meidän FUAS-yhteistyön kautta Lahdesta ja Hamkista ja valtakunnallisesti kesälukukausi.fi-sivun kautta. Kurssille pääsee täysin ilmaiseksi myös kuka tahansa, mistä päin tahansa maailmaa. Kurssi on englannin kielellä. Ne, jotka suorittavat ammattikorkeakouluopintoja, suorittavat ja palauttavat esseetehtävän. Muut eivät esseitä palauta, mutta näkevät kaiken materiaalin, voivat tutustua videoihin ja voivat tehdä siihen liittyviä kyselytehtäviä. Myös suomalainen työelämä on tervetullut tälle kurssille. Verkossa voi tehdä yhteistyötä työelämän kanssa. Verkossa voi oppia työelämän taitoja. Tässä on edx-kurssis tai kurssis.edx.org ja näkyy tuore kurssi, jonka äskettäin itse siellä suoritin Microsoftin kurssin, jossa tutustutaan Power, Excelin Power Query ja Power Pivot-ominaisuuksiin. Työn alla minulla on tällä hetkellä Google Analytics Academy-kurssi. Itse asiassa verkossa voi oppia sellaisia työelämän taitoja, joita suomalainen työelämä ei vielä osaa. Miettikää. Verkossa voi oppia sellaisia työelämän taitoja, joita suomalainen työelämä ei vielä osaa. Suomalainen työelämä itse asiassa on aktiivinen verkko-opiskelija ja hakee usein oppinsa suoraan maailmalta, suoraan verkosta ja suomalaiset korkeakoulut sivuttaen. Verkko-opetus siis muuttaa maailmaa. Ei diginatiivi tyydy siihen, että johonkin korkeakouluun on vaikea päästä, pyrinpä siis sinne. Diginatiivi kysyy, mitä opetetaan, koska, missä, miten, mahdunko mukaan. Näytä, mitä opetat. Kuuluisella amerikkalaisella yliopistolla Berkeleyllä on 20 000 opetusvideoita YouTubessa. Mitä suomalaisilla korkeakouluilla on verkossa? Onko mitään? Lisäarvo ja tulevaisuuden korkeakoulun arvontuotantomekanismi pohjautuu jatkossa digijalkaan.
Kivijalka-ammattikorkeakoulu on kuollut, eläköön digiajan ammattikorkeakoulu. Kiitoksia.